Salibändiliigan pudotuspelit pyörähtivät käyntiin perjantaina. Avauksen suurin yllätys oli Jospan vierasvoitto SSV:stä. Isoin uutinen oli SSV-maalivahti Henri Toivoniemen loukkaantuminen ja Mikael Järven saama ulosajo hänen iskiessään kyynärpäällä Jospan Tuomas Arposta. Parin seuraava ottelu pelataan tiistaina Joensuussa. Kuten pudotuspelien maailmaan kuuluu, Toivoniemi ei halunnut kommentoida vammansa ja mahdollista pelaamista millään tavalla. Espoossa Oilers ja KV tarjolivat vauhdikkaan ottelun, jossa mentiin päästä päähän ottelun muistuttaessa välillä tennistä. Oilers prässäsi ja KV iski vastaan. Oilers piti lopulta kotiedun itsellään ottamalla niukan 5-4 voiton. Avausvoitot kierroksella kirjattiin myös SPVlle ja Klassikille. Salibändiliigaan varmistui myös nousia, kun NST haki Ruskeasuolta kolmannen voittonsa M-tiimistä. Karsintojen ratkaisupelissä kyyti oli kylmää 7-2. M-tiimin etsikkoaika oli jo perjantain 4. ottelussa, jonka NST voitti niukasti jatkoajalla. NST:n valmentaja Simo Ruuskanen sanoi ottelun jälkeen, että ensikauden joukkueesta vain yksi asia on selvää. Hän jatkaa valmentajana. Joukkue haikailee myös paluumuuttajan suuntaan. Siinä terveisiä muun muassa Joensuuhun ja Jyväskylään.